Surah Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Aloitan Jumalan, laupiaan armahtajan, nimeen. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ylistys Jumalalle, maailmojen valtiaalle. Ar-Rahmanir-Rahim. Armolahjojen antajalle, laupiaalle ohjaajalle ja siunaajalle. Maliki yawmiddin. Jonka hallussa yksin on tilinteon päivä. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sinua ainoata palvelemme, sinua huudamme avuksi. Ihdinas siratal mustaqim. Ohjaa meidät oikeata tietä. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Niiden tietä, joiden osana on sinun mielisuosiosi, ei niiden tietä, jotka ovat sinun vihasi alaisia, eikä niiden, jotka harhaan eksyvät.